Hyvää päivää tältä toimistosta. Tässähän se nyt on potun toimisto. Siinä vähän rakennellaan verhoja ja kaikkea touhutta. Ja tietenkin toimistossa, että tässähän pitää kunnon tuoli tämmönen olla, että eihän sitä muuten pysty työskentelemään. Että tota, niin. Mutta ei siinä mitään, niin tota, laitetaan vähän perjantain tarjousta. Tämä tarjous kestää nyt 5 asti illalla. Elikkä 5 asti illalla niin vähintään 30 kun tilaksen arvo, niin lähtöön sirppijikejä mukaan. Sitten sinne on pari pussia Lunkersitin tuommoisia vertikaaleja. Ja sitten 22 senttistä sädiä hauelle. Niin nämä ja niin kauan kun tavarata riittää, niin laitetaan niihin mukaan tilaksi. Ja siksi minä laitan niitä tuohon 5 asti, että kaikille mahdollisesti riittää, kun jos päivässä laittaa, niin kaikille ei riitä aina välttämättä niitä kaapanpielisiä, niin kello 5 asti illalla. Ja sitten muistutaan vielä sitä kalamittakilpailusta, eli jokaisen tilaksen tullut aina automaattisesti kalatilaksen kalamitta ja tarramukka. Ja kalamitassa oli semmoinen kampanja, että heinäkuun loppuun asti, jos lähettää kuvan, missä on kalaa mitattu tällä pottukoratarralla, kalamitalla, niin niihin keskiarvottaa heinäkuun lopussa diipperi. Mulla on muutama kuva tullut, olisiko 3 tullut vasta, että 3 kuvaa. Niin jos vain saapii kaloja, niin tällä ottaa mitä ja lähettää minun sähköpostiin pottudog.gmail.com, niin sitten on mukana siinä ja niihin kesken tosiaan arvottaa diipperi heinäkuun lopussa, ketkä on kuvaan lähettänyt tämän mitan kanssa. Se pitää niin kuin kalaa näkyä tässä, eli kalaa tuossa ja sitten otetaan kuvaa, että siinä näkyy, että kuinka pitkä se kala on. Ja niin pitää toimia se homma. Mutta tällä tarjouksella jatkamme perjantaita ja täältä toimistosta ja työpöytien äärestä. Mutta ei mitään. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.